Ja saatana suomalaisia autokuskeja aina syyllistetään vittu, kun joku saatana kusipää ajaa alle. Ja minkä helvetin takia aina pitää syyllistää suomalaista auton kuljettajaa, mikä yrittää pitää Suomen pyöriä pyörimässä. Miettikää nyt vittu oikeesti ite ja helvetin oikeuslaitoksessa. Miksi? Saatana. Ainakin kuvaakko mun naamaa. Perkele. Päästäkää nyt saatana oikeesti, mikä on joutunut kärsiin sitä, että joku on jäänyt alle, mikä yrittää pyörittää Suomen talouselämää. Niin päästäkää nyt oikeesti se. Älkää saatana naurako! Tai mä vittu ammun teidät. Mutta täytyy sanoa, että ei pitäisi nauraa, kun tää kamera vähän tärisee. Ei se väliä, mistä tästä tulee jälkipolvinen painamaa sana, että kiittää! Mä en kerro nimeä, en kerro naamaa. Mutta tää on tosi jumalauta. Älkää vittu naurako rahtareita, perkele. Ne tekee tarkkaa työtä. Ja ne antaa teille kaikille töitä, kun te ootte siellä maailmalla saatana. Niin antakaa niitten tehdä ne hommanne, mitä ne siellä tekee. Antakaa ne tietää. Pysykää saatana siellä vitun mettän kurvessa. Että te häiritte niiden työntekoon. Niin. Oikeesti. Ihan oikeesti antakaa rekkamiesten tehdä ne työtä. Menkää helvetti sinne rekkaparkkiin. Antakaa niiden mennä ja tehdä työnne. Koska rekkamiehet antaa teille kaikille sen työn, mitä te teette. Ymmärtäkää nyt se saatana mukulat vitun kusipäät. Olkaa siellä saatanan linkkapyskällä ja antakaa niiden rekkamiesten ajaa hommansa saatana. Että teillä on perkele leipää vittu pöydässä, perkele! Jos ei vittu muuten ymmärrä, niin pesäpallopalat soi saatana jossain kohtaa maailmaa, jumalauta! Tää loppu tähän nyt. Jos ei se mene jakeluun, niin painukaa helvettihin. Ja pysykää kotona. Kiitos, hei. Hyvin yksinkertaista.